No tutkijana ja muutenkin ihmisenä niin mä oon aika sisukas ja semmoinen peräksi antamaton siinä mielessä, että jos mä aloitan jonkun, niin mä en hirveän helpolla luovuta enkä jätä asioita kesken. Ja sellaistahan tarvitaan tutkijana, koska tutkijaelämä on täynnä epäonnistumisia. Että sulla täytyy olla aina sellainen ajatus, että kun mä tämän keksin tai tämän konstin löydän, niin varmaan mä löydän tähän ratkaisun. Toinen piirre, mikä musta on, niin mä oon hirveän utelias. Mä aina haluan oppia jotain uutta. Meneekö se siklikin peptidit, niin meneekö ne tänne näin paljon ylemmäksi sitten jonnekin? Oikeastaan tosissaan. Mä haluan löytää uusia hoitokeinoja, haitallisia tulehduksia ja sitten syövän leviämistä vastaan. No minusta tuli tutkija aivan sattumalta, ehkä kohtalon oikusta. Mieheni, joka oli tutkija, niin halusi lähteä Stanfordiin tekemään tämmöistä postdoktoraalikauden tutkimusta. Itse lähdin myöskin sinne tutkijaksi ja sitten kun oli sieltä pois lähdössä, niin tämä pomo kysyi multa, että mitäs aiot tehdä, kun menet Suomeen, niin mä sitten sanoin, että mä lähden takaisin lastenklinikkaan ja rupean lastenlääkäriksi. Niin hän katsoi mua pitkään ja sanoi, että ei, kuulen niin monesta lastenlääkäriksi, mutta niin harvasta tutkijaksi, että kyllä sun täytyy ruveta tutkijaksi. Tämä on se vappimolekyyli, mikä me ollaan löydetty ja sitten Tiina on tehnyt sen rakenteen ja tonne on suunniteltu tuommoinen inhibiittori, eli sillä me hoidetaan tauteja. Mulla on aina ollut sellainen ajatus, että mun täytyy yrittää tehdä jotain semmoista, jolla olisi merkitystä. Ja nyt kun monen vuoden työuurastuksen jälkeen nämä meidän peruslöydökset on viety sinne asti, että ne on potilaskokeissa, niin se on semmoinen saavutus, josta olen ainakin itse hirveän tyytyväinen. Tämä työ ainakin tässä elämänvaiheessa on hirveän monipuolista, että tähän liittyy tämä tutkimustyö, sitten tähän liittyy opetustyö, sitten tähän liittyy sellainen asia, että on koko aika nuorten ihmisten kanssa tekemisissä, ei kerta kaikkiaan pysty sammaloitumaan. Mulla on aika paljon myös kansainvälisiä asiantuntijatehtäviä, tapaa todella mielenkiintoisia ihmisiä ja erilaisia ajattelutapoja ja sieltäkin oppii aina jotain uutta. Että se ei ole nyt vielä toistaiseksi ollut mikään ongelma, että ei iloluontoisesti lähtisi aamulla aina töihin.